tonne koneella. Hiekkatiellä rahisee postimiehen polkupyörä, rantamakasiinin takaa nousee aurinko. Tänään on tarkoitus siis äänittää kolmella eri pianolla ja tietenkin eri soittajilla meidän näytelmän loppusointu Beatlesiltä lainatulla eväillä. Katsotaan mitä tässä tulee. Tervetuloa äänitysshow. Aika makea efekti tosta, laittaa toi passojuttu ja sitten on ne näytelmän sinne keskelle tulee yhtäkkiä, niin kun se on aika pelottava panna. Moikka, yes. Moi. Moi. Terve. Tervetuloa, pianisti Kauppinen. Pianisti, joo. Saahan sitä sanoa, vaikka mitä. Kyllä. Sellainen suomi-filmi. Kiva. No niin, mihin mun pitää laittaa nakit? Aika lähellä. Tuossa oli kaksi oikein. Jo. Se oli G7. Tähän sitten näytelmä loppuu nyt sitten. Mm.